Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt katsotaan vähän, että kuin tässä käy. Tuossa on niinku aika napakka tuuli ja pilviä alkaa tulee. Tuossa on vaikka, että vajaa 2 tunnin päästä alkaa sataa vettä. Mä nyt uskon ja toivon, että säätiedotus pitää paikkaansa ja mä ehdin tekee tommosen vajaan 2 tunnin lenkin. Mun mielestä Tahkokuru on siellä ylhäällä, eli Tahkokurussa käyn. Ja sitten katsotaan nyt sitten vähän, että miltä keli näyttää, että tuleeko nopeinta reittiä takaisin vai pyörähdäänkö sitten Hangaskurun kautta sitten takaisin. Meniköhän ne nyt niin päin? Tää on karmeita tälleen, kun tekee näitä tämmösiä pyöräilyvideoita täällä Ylläksellä, kun vaikka mä oon asunut täällä jo, mitä mä oon asunut, 12 vuotta, 13, niin silti mä niinku unohdan koko aika, että mikä paikka on missäkin, eli ei mulla noin nimet pysy päässä. Eli tässä nyt olisi vaihtoehto, että joko lähdettäisiin tonne vasemmalle ja mentäisiin sitten tietä pitkin jonkun matkaa, tai sitten mennään tänne oikealle, eikä mennä tietä pitkin. Mennään tältä heti reiteille ja pysytään reiteillä, ylitetään vaan se yksi tie. Eli lyhkäisempi olisi ollut tuossa tonne vasemmalle ja pidempi täältä, mutta tää nyt on paljon kivampi. Oi, tää ei vieläkään kuivanut. No. Mä en tiedä tossa niinku silleen, onkohan toi koskaan kuiva toi. No talvella se on jäässä. Nyt katsotaan, että onko reitille kaatunut puu jo siirretty pois vai onko se vielä siellä. Mäkään en kyllä siitä ilmoittanut, että jos ei sitä kukaan ilmoittanut, niin saattaa olla, että sitä ei kukaan ole huomannut. Eihän, kyllä se edelleen täällä on. Joo. Yritetään työntäen yli. Se mitä? Se on hyvä hidastus tässä kohtaa, koska siinä on muuten niin sellainen mutka, että tuolta jos tulee vauhdilla fillarilla, kun nyt on paljon väkeä, niin siinä saattaa tulla kolari. Sitten kun tulee noita tommosia videotekniikkakysymyksiä tulee aina tonne epäsäännöllisin väliajoin, niin kerrottakoon nyt taas, mitä mulla on matkassa. Kameroina on GoPro 11 ja sitten mulla on toi Insta360. Nyt menee vaikeaksi. Oliko se RC 1 inch tai joku semmonen, mutta se joka tapauksessa siellä 1 tuuman kennolla oleva 360 kamera. Sehän on niinku ottanut aika paljon osumaa ja vähän näkyy kuvissakin aina semmosia niinku jälkiä siitä. Vielä en oo nyt kuitenkaan uuteen investoinut. Katsotaan nyt milloin investoin. Ja sitten äänethän tulee sitten DJ:n mikillä. Mulla on nyt tää toisen sukupolven mikki on nyt käytössä tuossa rinnassa, jossa niin on toi catskin eli kissannahka eli toi tuulisuoja, niin se on sitten tommonen fiksumpi kuin siinä toisessa. Sitä toisestahan multa ne hajos kaikki, tai siis molemmat. Ja niitähän ei saanut ostaa mistään uusia. Eli vaihtoehtona oli ostaa sitten kokonaan uudet mikit. Mä siihen väliaikana mä ostin semmoset, mikä on silleen tarralla kiinni siinä, mutta ne on hankalat, kun ne tarrat on kertakäyttöisiä, että jos sä otat sen pois siitä, niin sit sun pitää laittaa uusi siihen. Ja sit kun se ei mahtunut siihen laturiin sen tupsun kanssa, niin se ei mennyt kiinni. Semmosen mun mielestä vois kyllä tehdä 3. sukupolveen tämmösen parannuksen, että noiden tuulisuojien kanssa menisi se latausboksi kiinni. Kun mulla on käytännössä aina ne tuulisuojat kiinni. En mä nyt sisällä näitä oikein käytä ja ulkona jos ei ole tuulisuojaa, niin tulee sitten huminaa. Vähän tulee huminaa tämänkin kanssa, mutta
semmonen niinku siedettävä määrä. Inasen oli kapea siitä. Oho, siellä näyttää siltä, että tuolla on eessä niin katkennut yksi tommonen palkki. Oho, se on niinku katkennut ihan kokonaan oikeesti. Tästä mä en lähde kokeilemaan, riittääkö mun tasapaino. Siellä muuten alkaa hillaa olla. Noitahan on turha kuvitella, että niitä pääsee itse syömään, kun tämmöisen polun varressa hillaa on tulossa. Niin, kun se aina jurputetaan, että ne sellaiset metallipitkokset, että kun ne on niin kauhean rumat. Niin mä en tiedä kuinka monta vuotta vanhat nämä on, mutta ei kovin montaa. Op. Mä väittäisin, että ei 5 vuotta. Niin ei tässä nyt pysty keskittymään, kun nää venkoilee minne sattuu. Onpa muuten huonossa kunnossa. Maastofillarilla olisi muuten kiva ajaa tai jollakin kapearenkasella nää. Niin just, joo. Mun veikkaus siis on, että nää on about 5 vuotta vanhat. Ja nää on nyt jo ihan tässä kunnossa. Koska ei nää... En varmaksi uskalla sanoa, mutta kyllä nää... Muistan kun nämä uusittiin, mutta en muista milloin se oli. Niin... Joo, eihän näihin uskalla mennä. Toikin saattaa katketa milloin vain. Niin näähän ei kestä kuin aivan hetken. Niin siinä mielessä ne semmoset... metalliritilät mitä laitetaan, niin... Nää kestää monta kymmentä vuotta. Ja on koko aika turvalliset. Nää alkaa sit mennä tämmöisiksi, että täällä niinku saattaa milloin vain tippua rengas tai jalka tonne reiästä läpi. Se on sillä, että se ei ole pelkästään noin talvireitit, jotka maksaa. Se on myöskin kesäreitit. Ja nyt näyttää vähän siltä, että ei ole rahaa ollut riittävästi korjaushommiin. Toi on kyllä semmonen polku, mikä pitäisi kyllä saada ASAP kuntoon, koska siinä on kyllä kävelijää ja pyöräilijää. Tai no, kauan ei ole pyöräilijää, kun ei siinä pysty pyöräilemään, mutta en tiedä miten on. Siis, no joo, sehän vaatisi koko pitkosten uusimista jo, ettei varmaan mene ihan pelkällä korjauksella, mutta ei mahda mitään. Jossakin vaiheessa se on tehtävä. Se vaihe olisi mun mielestä aika pian. Huitastiin tuosta suon yli tänne toiselle puolelle, niin nythän me tullaan siis tälle tielle, joka johtaa tonne Kesänkijärvelle. Ja tää on nyt just se kohta, missä jos olette autoillut, niin lukee se, että pysäköinti kielletty ja hinataan pois. Mä en tiedä minne ne meinaa hinata. Tuntuu katteettomalta uhkaukselta, mutta mennään tästä ylitte ja hiivetään tonne mäjelle. Ja niin kuin näkyy, niin täällä tätä kulkijaa tälle heinäkuussa on aika paljon enemmän kuin tuossa aikaisemmin keväällä. Tai siis aikaisemmin kesällä. Mutta tämähän on siis sellainen pätkä, missä on oikeasti niin kuin paljon kävelijöitä, että sillai kannattaa niin kuin asennoitua, että täällä ei niin kuin fillarilla olla yksin liikenteessä. Tää on nyt sitten ehkä se Varkaankurun kodan jälkeen niin kuin mä veikkaan, että suosituin paikka sitten mennä. En tiedä. 7 kilometriä on tullut nyt kotoa, eli sehän tarkoittaa, että sitä Jounin kaupalta niin noin 4 kilometriä. Pitkä lenkkihän tässä ei ole tulossa. Mun mielestä semmonen tässä eikä sopii hyvin myös lapsiperheille. No niin, nyt tullaan risteykseen. Vasemmalle menee Nilivaaraan ja oikealle sitten menee sitten eteenpäin tonne minne käännymään. Niin toi Nilivaaran reitti, niin mikä menee niin kävelyreitiksi, se on siihen merkattu, niin sehän menee sieltä Poroaidan kautta, jossa nyt siis ei tähän aikaan vuodesta ole ketään. Se oli merkattu siihen noin tämmöiseksi kävelyreitiksi. Pyöräilyä ei ollut kielletty, mutta ei ollut myöskään merkitty, että olisi suositeltavaa. Tästä tulee nyt sitten tuolta
Karilan suunnasta tuleva varsinainen pyöräilyreitti. Eli lähdetään tonne Tahkokurun suuntaan me. Ja tää on selkeästi huomaa, että näin kesällä niin Ylläs on myöskin tämmönen koirien lomakohde. Tosi paljon on koiria täällä metsälenkeillä. Täällä tää sora on tämmöstä aika paljon karkeampaa. Syyhän sille on, että täällä virtaa keväällä niin aika paljon vettä. Et jos tähän on semmoista kevyttä ja lähes hiekkaa olevaa soraa kylvetty pelkästään, niin nehän olisi valunut pois. Ja nytkin varmaan on valunut sieltä väleistä pois. Kaikki se pienempi on jäänyt isorakeisempaa, mutta joka tapauksessa on parempi kuin että vedettäisiin ihan vaan metsän pohjaa, koska se ei kyllä sitä kestäisi. Sen verran on tätä kulkijaa tällä polulla. No niin, Tahkokuru puoli kilometriä. Mennään sitten tänne ylös ja kohta tullaan alas. Sitten vois mennä tuolta Hangaskurun kautta takaisin. Tai katsotaan nyt. Se on kyllä aika kivinen polku se, mutta niin se on toi, mikä menee Karilaankin. Se on ehkä silleen, jos niinku haluaa ajaa silleen mukavammin, niin tulla sieltä Karilasta ylös tänne ja sitten tästä sitten tonne alaspäin tonne, mistä mä tulin tänne. Niin silloin saa sitten niinku laskea alaspäin semmoista niinku tasaisempaa tai pinnaltaan sileämpää. Alkaa tulla jo pilveä, että saattaa olla, että vettä tulee niskaan ennen kuin kotiin pääsee. Katsotaan kuin käy. Luvattu, että koko ilta sataa, että sen takia tässä piti lähteä kesken päivää. Nythän on siis 7. heinäkuuta menossa, että ollaan niinku jo syksyn puolella aurinko laskee ensimmäisen kerran noin viikon päästä, että sitten se on kohti pimeyttä siitä vain. Se tästä puuttuu tästä ajotietokoneesta, mikä tässä Boschin mukana tulee, niin toi, että se näyttäisi tätä kaltevuutta. Tietää sitä kuin jyrkkiä nämä mäet on. Tää on mennä ihan suht jyrkkä tää, mikä tänne menee. Tässä kohtaa oli ennen Tahkokurun laavu. Sen takia siinä on noin kivet. No, vähän sorainen on. Tai no, koska se on kivikkoinen. Tässähän menee kanssa semmonen puro, missä on isot kivet on, niin keväällä ja usein syksyllä. Terve! Kohta tulee vettä niskaan. Siellä on vessa ja tuossa on sitten kota. Ja sitten on tommonen liiterissä puut ja tuonne Pirunkuruun pääsee sitten tosta kävellen sitten. Se ei ole pyöräilyreitti. Niin. Mutta lähdetään alas ennen kuin kastutaan. Tuossa näyttää talsitumpi kohta. No ei se kyllä ollut, mutta hyvin sitä menee. Noin. Tää on semmonen, että varmaan semmoista määrää ei olekaan hiekkaa, mikä kylvämällä tänne, niin tämän polun saisi silleen tasaiseksi pidemmäksi aikaa, koska joka kevät vie noi sulamisvedet niin kaiken irtonaisen mukanaan. Sehän irtos siitä. Kappas, miten se on mahdollista? Tässä noin. Mutta se sitten, koska se laittaa tuon kapeampaan. Se on siihen, jos se pitäisi. Se olikin yllättävän. Mä oon meinannut kehua tätä Ulandsin
tätä Clampsia, mutta mä en ole ihan varma, että tarvitseeko sitä kehua. Tulikohan sinne... No, katsotaan nyt, minkä verran tuli skraidua lisää. Siihen tuli päälle taas vähän lisää. No. Tuli uusia jälkiä. Toihan nyt olikin tommonen, ei ollut hyvä. Se on ehkä siitä sen takia, että toi kapenee tossa toi mun tanko. Mä oon laittanut väärään kohtaan. Se niinku siirtyi. Joo, siis se mun edellinen kiinnike, niin sehän oli siis semmonen, että se oli leveämpi. Ja sitten kun se tolle lähti liikkumaan, niin se niinku alkoi löystymään, mutta se ei niinku tippunut, se oli tuolta toiselta puolelta, meni niinku yhteen toi, niin se ei päässyt alas, se vain niinku rympsähti tonne, mutta tää näköjään tippuu kokonaan pois, jos ei se ole tuossa ihan kapeessa. Eli jos omistat moottoripyörää, niin tämä ei ole tämä Ulanzin Clampsi, niin ei ole sinun ratkaisu. Pitää olla isommalla tuolla kahvalla. Toi on niinku liian pieni toi, mikä tossa on. No, nyt mä opin sen, että pitää se tossa kiinni tuossa kapeassa osassa. Toivottavasti se pysyy siinä. Nyt mä olen kauhean tyytyväinen, että mä en ole ostanut uutta kameraa, koska nyt mä koko ajan jännitän, että irtoaks mutta toi kamera, kun se kerran tippuu, niin sitä sitten on silleen, että tippuuko se heti kohta uudestaan, koska tää on aika tämmönen, voisiko sanoa, että töyssyinen. Mutta nythän tää ei ole märkä. Et viime kesänä kun mentiin Ramin kanssa, niin täällä kun oltiin, niin no tää ei ollut niin märkä, mutta sitten seuraava polku tuosta Kotamajalle, niin sehän oli huomattavan märkä ja sitten alkoi tulla taivaaltakin siihen malliin vettä, että sitten oltiin itsekin kokonaan märkiä. Katsotaan nyt, että alkaako taas samalla lailla, että ehdinkö alta pois. Tämähän on tämmöinen jännitys, kun lähtee säätiedotuksen mukaan silleen epävarmasti liikkeelle eikä ota sadevaatteita matkaa. 14.42 kello, eli jos 4 alkaa sataa, niin tässä ei ole mitään hätää. Jaha, no niin, nyt se alkoi sitten jo satamaan, että ei se alkoi tulla pientä tihkua, että se ei ihan mennyt oikein säätiedotus. Moi! Ei tehdä ylimääräisiä lenkkeitä Karilaan ja kotiaan, sitten seuraava plan. Nyt me tullaan tästä nyt ihan just näillä näppäimillä tähän Hangaskurun laavun viereen. Kaunis maisema, vaikka on tämmönen pilvinen keli. Tässä on nyt tämmönen niinku, mikä se nyt sanoo, metallipitkos. Ihan eri luokkaa kuin tommonen lahopuinen. Me lähdetään tuosta Äkäslompoloon tuonne vasemmalle, käyn kattoo tuossa Kodalla, että miltä täällä nyt näyttää. Aika hyvä vinkka käy. Tuulee ansiokkaasti. Kyllä. Tähän tulee latu tuolta talvella tuosta jänkän yli ja siellä on tommonen lato vielä jäljellä. Eli ennen vanhahan täällä kerättiin lehmille heinää näiltä jänkiltä. Täällähän ei semmoisia heinäpeltoja varsinaisesti ole, vaan jänkiltä kerättiin heinät sitten lehmille talveksi. Käsipelihommia, tonne ei paljon traktorilla mennä. Eikä tietysti ennen vanhan traktoreita ollutkaan. Siis täällä on tämmönen Hangaskurun kota, jossa sitten taas Metsähallitus tarjoaa puut ja voi sitten tulistella täällä. Talvellahan tässä on ihan tolkuttoman paljon sakkia, mutta näköjään näin sateisena kesäpäivänä niin ei niin tukossa ole. Mutta nyt sitten lähdetään takaisin kohti Äkäslompoloa. Tässä me ollaan ajettu. Me ollaan ajanut 12,4 kilometriä, eli kylältä tulee silloin siitä 9,4 tai 9,5. Ja nyt on sitten, jos lukee Äkäslompolo 6, riippuu nyt sitten, se oli
kyltti, minkä luin. Saattoi olla joku muu luku kesäkyltissä. Katsotaan mitä kesäkyltit sanoo. Aika jännää, että tuossa lukee Äkäslompolo 8, se on sitten niinku selkeästikin eri reitti, Äkäslompolo 7. Mä tulin selvästikin pidempää reittiä Äkäslompolosta kuin mikä nyt sitten tämä on niinku vaihtoehtoisena. No se on, mistä se lasketaan, mun mielestä pitäisi laskea Jouninkaupalta, mutta saattaa olla, että no joo, kyllä, niin kuin mä siellä alussa sanoin, että mä vähän sen niin kuin teen mutkaa ja menen reittejä pitkin enkä tietä pitkin, niin se varmaan aiheutti sen. Niin tostahan olisi lähtenyt tosta äsken tuosta Kodalta niin tonne Kotamajalle polku. Se lähtee siitä Kodan takapuolelta. Niin siitä olisi mennyt sitten. Se on semmonen, missä on niinku, paljon ylä- ja alamäkiä lyhyyttä sellaista, että merkattu punaiseksi reitiksi. Ja se ei pinnalta ole mitenkään huono, mutta syy on niinku se, että siinä on hyvin paljon niitä nousumetrejä. Eli jos menee jollakin mulla kuin sähköpyörällä, niin saa olla ihan kohtuullinen kunto. Tai sitten mennä hyvin pienellä vaihteella ja hyvin hitaasti. Tästä menee talvella Kotamajalle. Kesällä ei mene. Kesällä pitää mennä täältä joko sitä reittiä, mikä oli se, mikä lähti sieltä Hangaskurun Kodalta, tai sitten mikä haarautuu kohta tästä. Tykkään kovasti suon tuoksusta. Se on tosi hyvä se toi suon tuoksu. Harmillisesti kesällä usein niin suolla on vasta niin paljon ötökkää, että sillä ei sen takia ole kiva olla. Mulla oli tänään niin alkuperäistarkoituksena niin lähteä käymään näitä metsäreittejä pitkin tuolla Äkässaivolla, mutta sitten kun tämä sääennuste meni tämmöiseksi, miksi meni, niin sitten päätin, että ajan tän tämmöisen lyhkäisemmän kierroksen. No niin, nyt me tullaan sitten seuraavaan risteykseen ja tästä näin käännyin vasemmalle. Oikealle jos menisi, niin pääsis Kotamajalle. Ja tuosta voisi tehdä sitten myöskin semmoisen Kukastunturin ylityksen tuolta Kotamajan kautta. Mutta se on mun mielestä tylsempi niin päin. Paljon mukavampi ajaa se, jos ajatte, niin ajatte silleen, että tulette tätä Kotamajan kautta poispäin sieltä. Tietysti jos ajatte niin kuin ensin tämän, mitä mä nyt ajanut tänään, ja sitten haluatte Kukakselle, niin menkää sitten tuolta. Koska muuten joudutte ajamaan tämän saman pätkän tässä uudelleen. Tai en mä tiedä, onko se nyt paha ajaa samaa uudelleen. Tulee vaan kahdeksikko. Mutta toi mäki laskea alas Kukakselta, niin on tuonne Kotamajan suuntaan, niin kun tulee ylhäältä alas Kotamajan suuntaan, niin se on paljon mukavampi kuin mikä on toi, mikä tullaan alas, jos tulee Kukakselta alas Karilan suuntaan. Koska Karilan suuntaan tulee semmoinen lähes tikkusuora kivikkoinen ja juurakkoinen polku, joka on ihan ok ajaa ylöspäin, mutta alaspäin se on lähinnä semmoista rynkytystä. Kun taas sitten tuolta toiselta puolelta, niin sinne on tehty semmoinen mukava kiermuuteleva sorastettu polku, niin se on tosi jees. Kurkatkaa mun joku Kukas-video, niin sieltä löytyy, niitä on varmaan ihan jokunenkin, missä mä olen sitä reittiä ajanut. Niin. No niin, tästä jos mentäisiin suoraan, niin menisi Karilan navettagalleria, mutta koska mä haluan ajaa pidempään reitillä, niin mä käyn tänne vasemmalle. Ja kun aurinkokin paistaa, niin hyvin voi ajaa. Tästä siis vasemmalle ylös, niin pääsee Tahkokuruun sitten suoraan kanssa. Eli jos haluaa mennä tätä kautta, niin voi mennä tätä kautta. Tää ei ole niin kiva laskea alas, kun se on semmoinen kivinen kantoinen, mutta ihan jees mennä ylös. Et mä niin menisin tosta ylös ja sitten sieltä, mistä mä tulin itse ylös, niin sieltä sitten alas. Mutta nyt menin tälleen toisenlaisen lenkin. Eli täällähän, kun kartasta voi vähän niin kuin katsella, että minkälaisia kiekasuja tekee. Ei tarvitse olla niin kuin aina just semmonen, mikä on merkattu, että tämä on tähtipolku tai tämä on mitä liepolkuja täällä nyt on. Vaan niin sitten voi katsoa itse semmoisen sopivan ja mieleisen. Tästä saa tehtyä hyvin monenlaista lenkkiä halutessaan ja sitten voi tehdä vielä näitä viime hetken valintoja, että jos vielä vähäsen tekisi vielä johonkin suuntaan.
Kiitoksia. Niin, hankkikaa pyörinne kellot. Jalankulkijat antaa kivasti tilaa, kun ajoissa kilauttaa. Että varsinkin näin kesällä, kun ne kuulee. Talvellahan pitää varautua siihen, että siinä on niin paljon myssyä päällä, että eivät oikein kuule, kun takaa tulee. Niin silloin pitää hidastaa jo kunnolla ajoissa. Kyllä pyöräily kävelyn aina voittaa. Sitä ei tarvinnut pysähtyä kuin sen verran, että vaihdoin akun tohon kameraan, niin heti oli jo joku öttiäinen siinä tai useampikin niin inisemässä ja pistämässä. Nyt joku ehti pistää jo poskeen. Että ne on kyllä tehokkaita. Jotenkin tuntuu, että nämä, mitkä nyt on tässä heinäkuussa ollut noin itikat, niin ne ei paljon niinku arvo, vaan ne on niinku sellainen ja sitten imee sut kuiviin ja kohta kutisee. Ei tee kyllä pätkääkään mieli tuolla kävellä, mutta tällainen pyöräillessä, niin ne ei pysy matkassa. Pysyy koko ajan tämmöisessä pienessä vauhdissa, niin ei pysy itikka matkassa. Parma kuulemma pysyy, mutta niitä on kuitenkin suht vähän. Ja niin nythän meillä on sitten vaihtoehtoja lähteä oikealle tai lähteä vasemmalle. Toi menee tonne Seita-hotellille kilometri, Äkäshotellille kilometri. Mä menen Äkäshotellin kautta. Oho, siellä on ihan ylläksen päällä ihan tommoset sen näköiset pilvet, että niistä saattaa tulla jotain alas. Joo, tässä on taas talvikylttejä, mitä ei kannata noudattaa, eli sinisiä ei kannata mennä. Niissä ei kulje reitti tälleen sulan aikaan. Sitten kun on lumeet, niin kyllä kulkee ja sittenkin pitää katsoa, että onko se latua vai fillarireittiä. Ladulla ei saa pyöräillä. Oho! Täällähän on vettä. Taas. Joo, onneksi on soraa. Muuten saattaisi vähän upottaa. Saat pikkasen enemmän soraa, niin pysyisi pinnalla. Nyt pestiin sitten noin renkaat. Aika hyvin kasvanut noin heinät tuolta sivusta. Tässähän on porras. Jaha, se alkaa tääkin vähän hajoamaan. Vois käydä huhtasemassa fillaria tuolla pesupaikalla tuossa Selvänpyyn päädyssä. Nyt siellä Selväpyy on auki, niin siitä tulee varmaan vettä. Tuollahan on sitten tämmönen varsinainen fillareiden pesupaikka tuolla ylhäällä tuolla Kellokkaan pihassa. Niin siellä pysyy kaksi pesee samaan aikaan fillariin ja se on aika toimivan oloinen systeemi. Tuosta vähän harjaa. Joo, eli tässä on ravintola Selvänpyyn terassin päädyssä, niin tässä on tämmönen fillarin pesupaikka, missä voi sitten... Mitäs se nyt? Tässä pesee jollakin saippualla ihan. Mitä mössöä on, mutta aika... Niin, tää on aivan... Tuleeko se tästä harjasta? Näytti siltä, että joku taisi olla helvat. Joku hangannut noita ketjuja tuolla. Aivan nyt sitten tarttuu tähän. No niin, pitäisi olla omat mukana. Nyt on sitten runkoöljyssä. Kiva. Opetus itselle, kun menet pesemään tuollaiselle yleiselle pesupaikalle, niin joku voi olla käyttänyt niitä harjoja ketjujen pesua, sitten ne on ihan öljyssä. Se on nyt sitten semmonen saippuapesu luvassa tuolla kotosalla. Mulla on tämmönen mattapintainen tää runko, niin ei sinänsä haittaa.
koska autokin eli mulla on Matta Rintaiselle tarkoitettua autonpesushampoota, niin eiköhän se toimi tähän kanssa, mutta siitä mä nyt en ajatellut videota tehdä, että se menee sit sillä. Aina menee joku kyllä pieleen. Mikä tässä niin kuin on? Mut joo, tällainen oli tämä video. Oikein mukava, jos jaksoit pällistellä tänne saakka ja käykähän katsoa sitä Portugali-videosarjaa. Se on minusta oikein hyvä. Se on silleen parempi kuin nämä keskivertovideot, mutta se on se, mitä tykkää katsoa. Mut joo, jos tykkäsit videosta, niin klikkaa tykkää ja jos et seuraa, niin seuraa ja kommentoidakin saa. Se on aina silleen niin kuin edistää näkyvyyttä, jos tämmöisiä toimia harrastatte. Ei muuta kuin seuraavaan videoon ja sekin varmasti on pyöräilyä, mutta en tiedä missä. Just leave it alone. Who's gonna cry when you go?